Kyllä isä osaa, paluu isän rooliin. Millaisilla mietteillä? Hyvillä mietteillä, ihan niin kuin siitä lähtökohtana sarjaa ajatellen, mutta myös edellistä elokuvaa, että jos se nyt 200 000 ihmistä yli käy siellä, niin kyllä nöyränä kiitän. Löytyykö isän hahmo jälleen helposti? Kyllä se löytyy, joo. Se on se suoraviivainen kaveri, että vähän selkä taakse ja sitten suurin piirtein tosta me mennään jään yli ja perhe sanoo, että siellä voi olla vähän heikkoja osia, niin isä sanoo, ei, tästä me ollaan aina menty ja niin me mennään nytkin. Mitä isälle tänä päivänä kuuluu? Hyvä. Mitä voidaan odottaa elokuvassa? No, tämä elokuva nyt palaa siihen yhdellä tasolla siihen alkuperäiseen fokukseen, että tässä koko perhe on korvia myöten kasassa isän toiminnassa. Et siinä edellisessä isä oli enemmän fokuksessa ja perhe oli vähän siellä taustalla. Ja tämä ei ole arvostelukysymys, vaan rakenteellinen. Niin tässä ollaan nyt sitten, että niin sanotusti vähän niin kuin se on ennenkin ollut. Niin, joo. Isä pääsee vissiin tekemään jotain uutta myöskin tässä elokuvassa. Joo, isä laskettelee Lapissa. Millainen oma kokemus laskettelusta on? No tuohon voi sanoa, että Nurske Lauri, joka ohjasta, kysyi sitten, kun alettiin tätä luettiin ja sanoi, että niin, tässä on tämä laskettelukohta. Ootko sä lasketellut koskaan? Mä sanoin, en. Niin Lauri sanoi, hyvä! Miten se sitten sujuu se laskettelu? No se voi tulla jokainen katsomaan.